Moi. Mua jännittää. Siis nytten on joulukalenterin... viiennes luku. Ja tää on semmonen, missä mun kaveri meikkaa mut sokkana. Ja meillä on siis tää tosiaan... Mikäs se on? Unohtu. Älä vielä laita mitään. Mikä tämä? Etkö sä? Meillä on tämmönen joku. Täällä on tumma pää, valea pää. Niin ne on leikkipuita. Huulipuna. Mä vihaan huulipunaa, mutta nyt löydetään tähän. Sitten poskipuna. Ei niin, eli poskipuna. Puna ei. Joo, ja sitten pieni. Ja me voidaan varmaan alentaa. Ai, joo. No niin, ja siis mä näen itteni tossa, mut kaveri ei siis näe. Oikeesti. Kokeillaan vaikka. Siis se ei näe naamaa. Wait a minute! No niin, se ei näe mitään. No niin, aletaan meikki. Joo. No ai. Näinkö huulipuna? No ei. Tässä tää. Meillä on pyyhe täällä alla. Täällä on käärittä tässä. Noniin. Missä sun naama? Ai! Sori. Mä kuitenkin hoitan sua johonkin. Noniin. Missä on naama? Mun naama on tässä. Mun naama on tässä. Noniin. Mä sanoin sille tunnustelee mun naaman, missä se on. Pelottaa. Siis katso, kun tuli tommonen nyt tohon. No en mä voi nähdä. Ei, missä se on? Apua. Mä en näe mitään. Tossa. Mihin mä nyt toi meikki? Siinä. Missä se... Beauty blenderi. Okei, tää riittää. Sä voit mennä... Noniin. Ai! Missä se on naamassa? Tossa. Missä sitä meikkivaihtokin on? Varmaan suussa. No kohta on. Ai! Mitä vitsiä? Au! Niinku mulla on tommonen pikku meikkiläiskä oikein tossa. Tommonen kunnon viis. Mä tossa. Ei! Tuossa poskella. Tässä? Eiku tässä? Vieläkö? Joo. Rauha! Taputtele vaikka. Eikö? Tästä ei tuu mitään. Niinku oikeesti mä tunnen, kuinka se kutittaa mua tuolla. Niinku se... Ei! Se läiskä on niinku... Suurin piirtein tuossa. Ai! Älä niin... Ottakaas hetki. Kiitos! Noniin. Siis mun oli pakko näin. Niinku... Mulla meni käteestä. Pois. Noniin. Ai vitsi! Ai jos on sulla johonkin. Meikki voi ottaa just siellä. Ei. Okei, siirrytään seuraavaan. Eli anna se mulle. Kattokaa mitä te teki. Kiva. Noniin. Seuraavaksi otetaan vaikka tämä joku tummennusjuttu. En minä tiedä. Minä en ole mikään meikki-juttu ihminen. Meikki-asiantuntija. En olekaan. Mä en voi kertoa missään tummaa missään. Tätä nyt sitten pitää mua pelottaa, että se tykkää mua tällä silmällä. Ole hyvä. No toivottavasti on se maalempi puoli.
Sitä on kuitenkin se tumma puoli. Sitä tyyliä tumma. Kato minne se... Koska... Ai vitsi. Mä voin vaan kuvitella sun ilmees. Aika suora viiva. Okei. Ai. Okei. Mitä sä sit... No, onks tää valmis? Pitääkö sun... Siis eikö sä edes blendaa tätä? En tietenkään. Sori. Kun mä en tiedä missä kohtaa sitä on. Mun pitää tunnustaa. Noniin. Tossa. Au. Mä oon tän jälkeen kyllä ihan riippuu. Ei ehkä olisi kannattanut tehdä tätä sokkona. No miten muu? Joku... Ei se oo mitään ideaa. Kestä vielä. Tuolla on vielä tämmönen pitkä. Tänään ja kuinka pitkä viivatumma. Katso kuinka pitkä viivatumma. Ai. No niin, siirrytkö seuraavaan? Hyvä. Seuraavaksi poskipuu. Vikana puoliposkipuu. No niin, on kauhea. Tänne se. Ja tässä sitten tämä. Miten päin tää? En kerro. Laita sitä kunnolla. Kuinka paljon tässä on? Näkyykö se edes? Joo, näkyy. Mä voin vaan kuvitella sun ilmeestä, se on ihan sairaasta sitä. Mä näen, että mä oon palaa. Ole hyvä. Ehkä se pitäis blendata, jos mä tiedän, mitä mä teen. Kuitenkin sä oot joku örrimöykky kohta. Kohta se alkaa kiikätmään. No niin mä oonkin. Mä oon jo. Ja sitten... Help me! Mä katson miltä sä näytät. Et. Okei. No niin, seuraavaksi sehän saa sitten nämä huulipunat. Suklaata. Apua, pelottaisit tykkää. Oho, oli väärä puoli. Kuitenkin on johonkin leukaan. Toho. Sitä on varmaan mun sormessakin. Kiva. Tää on niin tosi hyvin menee. Ei kyllä näekin. Vitsi mä oon hyvä tästä. Tää on niin hyvin. Tää on tosi hyvin. Eikö säkin ylpeä musta? Pitäisikö laittaa vielä vähän toho? Mä meni melkein suusta. Onks tää valmis? Joo. Nyt mun kaveri reaktio. No niin, ota huili pois. Kiva. Sitten pesemään. Varmaan helppo pestä. No joo, todella helppo pestä. Juu, heippa!